Bö. Tällä viikolla ollaan saatu kurvailla tällaisella Porsche Macan Turbolla. Tämähän on tietysti täyssähköinen Macan ja samaa PPE-platformia kuin Audi Q6. Ja tää on varsin tuuhea laite. Valitettavasti nyt tämä Suomen talvi alkaa olla nyt sitten ilmastonmuutoksen vuoksi niin surkea, että täällä ei ole nyt kunnon kelejä, vaan täällä on tällaista jäistä ja sitten osittain sulaa ja sitten tähän päälle satanut pari senttiä lunta, niin tää on niinku aika mahdoton keli nyt ajella dynaamisesti, mitä tää auto oikeastaan vaatisi, koska tässä on huikeat 639 hevosvoimaa ja yli 1000 Newtonmetriä vääntöäkin. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Mutta aloitetaan taas ulkokuoresta ja jos keulasta lähdetään liikkeelle, niin valothan on niin kuin hyvin samannäköiset noi päivävalot kuin Taycanissakin. Eli siellä on tää nyt Porsche-tyypillinen vähän tommonen sammakkosilmä ja sitten ne 4 pistettä siellä ja sitten ne varsinaiset ajovaloumpiot on siinä puskurissa sitten alempana ja no heti siinä nyt sitten näin suomalaisena ja Q6 kokemuksia saaneena niin voi todeta, että on kyllä aikamoisen syvään kaukaloon nyt asennettu ne ajovaloumpiot, että pikkusenkin kun on sitten räntäkeli, niin ne on sitten ihan täynnä puuroa, että saa sitten putsailla varmaan valoja aika tiuhaa. Mitään pesureitahan ei tietenkään kuitenkaan ole valoissa. Mutta keula on kyllä hyvin niin kuin Porsche-mainen ja tosi kivan näköinen mun mielestä se etupuskuri. Siinä on kyllä sellaista rouheutta, että tietää, että mistä autosta on kyse. No kylkilinja on kyllä, ehkä siinä kylkilinjassa ja perässä on nyt mulle ollut niinku eniten sitä tottumista, kun mä en ole näitä Macaneita paljon aikaisemmin katsellut. Niin aluksi tää niinku vähän näyttää sellaiselta Plösöltä 911 sivusta katsottuna. Mut kyllä siihen nyt sitten silmä alkaa tottua ja tossa kun kuvailin tuolla metsätien varressa tätä autoa, niin aika kivalle näytti kyllä se kupeamainen korilinja sieltä takaakin ja aika erikoiset tietysti Porschen tyyliset noi takavalot tuolla, että on niin kuin hyvin veistoksellista ja monimuotoista sitten se puskuri syvänteet ja olakkeet siellä, että se on kyllä ihan näyttävän näköinen kyllä se takapää ja sitten ton takaspoilerin saa sitten vielä manuaalisestikin nostettua, että sen saa sitten jos haluaa vähän pullistella parkkipaikalla, niin sitten sen saa vielä nostettua ylös. Ja iso pyöräkokohan tässä on tietysti. Ja sitten tuossa kyljessä nyt tähän varustetasoon tai tähän on otettu ruksitettu lisävarusteena sitten tällaiset hiilikuituiset noi kylkimuovit. On kyllä niinku messevän näköinen auto, että kyllä helposti Porscheksi tunnistaa. Mutta sitten tietysti monelle niin tämähän näyttää kuitenkin vähän ID4 ja kokoselta ja tossa kun pistettiin ID4 ja Macani rinnakkain, niin pituudessa ei ole paljon mitään eroa. Akselin välissä Macani oli 10 senttiä pidempi, mutta sitten kun tullaan tänne sisälle, niin melkein voisi sanoa, että se ID4 oli kyllä tilavampi. Et edessähän täällä on hyvin tilaa ja erittäin dynaamiseen ajamiseen kannustava keskikonsoli, että saa hyvin polven tuettua, että saa siitä sitten vähän lisätukea ja ihan jumalaisen hyvät penkit. Ne on kyllä näissä saksalaisissa, niin kyllä meikäläisen vartalolle sopivat penkki löytyy saksalaisesta. Aina voi sanoa joka kerta. Täällä on kaikki mahdolliset säädöt. Täältä löytyy jopa myöskin tämä pituussuuntainen säätö sähköllä. Ja sit saa myös säädettyä tätä, miten sanoisi, lestin leveyttä tässä selkänojassa. Eli saa vähän puristettua tiukemmaksi, jos haluaa. Myös ratinsäädöt on sähköiset. Ja tässä on tietysti myös tämä Easy Entry-toiminto. Eli poistuessa sitten se ratti menee vähän tosta kauemmas. Et kuskilla on kyllä sillain niinku miellyttävät olot tässä.
Mutta ehkä se, mitä tässä nyt vähän niin kuin voisi sanoa sellaisena pienenä heikkoutena, niin tuo näkyvyys ei ole niin kovin hyvä, että tuo kojetaulu on tosi korkea. Varsinkin jos on vähän pienempi ihminen, niin tietysti saa tätä penkkiä ylemmäs, mutta jotenkin niin mä oon tottunut ainakin Porsche siihen, että näkymä tuohon ihan eteen on tosi hyvä ja tässä se ei nyt ole sitä. Jostain joutuu tinkimään, jos haluaa risteyttää katumaasturin ja Porschen. Ja näyttöjähän täältä löytyy monenlaisia. Tietysti keskinäyttö kuljettajalle on tässä ihan tällainen perinteinen näyttö. Sitten tähän on otettu lisävaruutteeksi vielä hoodie, joka taisi olla 2 tonnia, pelkkä hoodie tähän. Löytyy tuo kello tuosta kojetaulusta. Ja sitten tämä lämmityslaitteen, ilmastointilaitteen ohjain, joka nyt on vähän osittain näyttökin tässä keskikonsolissa. Ja nämä on kyllä ihan kivat, että täällä on fyysisiä painikkeita. Tässä oli vielä apukuskillekin oma näyttö otettu lisävarusteena. Mutta se, mikä vähän nyt tuntuu jo vähän niin kuin vanhalta, niin toi näyttö on ehkä toi keskinäyttö vähän pieni. Ja mulla on ollut kyllä vaikeuksia nyt sit löytää täältä näitä toimintoja. Mä en ole esimerkiksi löytänyt tätä autopilottia, mikä tässä varustelistan mukaan on, niin mä en ole nyt sitä saanut päälle. Tietysti ohjekirja olisi syytä opiskella, mutta sehän ei kuulu tietenkään tähän testiin, vaan tässä intuitiivisesti koitetaan löytää nämä toiminnot, että sillä testataan sitä käyttöliittymäsuunnittelua myöskin, eikä vaan sitä, että miten hyvin ohjekirja on tehty. Että etupenkillä on erittäin hyvät tilat ja miellyttävä istuskella, ja tähän on laitettu vielä panoraamakattoikkuna ja luukku lisävarusteeksi. Täällä on myös tällaista avaruutta. Mutta sitten tuolla takapenkillä niin olisi kyllä odottanut, että olisi vähän enemmän tilaa, jalkatilaa, mutta se on kyllä aika niukka. Että se ID4 kyllä näytti, että siellä on paremmat jalkatilat samoilla etupenkin asetuksilla. Vaikka tässä on enemmän akseliväliä, niin onko se akseliväli sitten enemmän tuolla etupäässä. Ja tavaratila nyt ei myöskään ole mitenkään erityisen valtava, mutta onneksi sitten löytyy ihan hyvän kokoinen frankki tuolta edestä, ja se ei ole nyt pelkästään semmoinen kaapelin kuljetuskaukalo, vaan sinne kyllä mahtuu jo ihan kassiakin, että se on ihan käyttökelpoinen lokero siellä. No sitten mennään tietysti tähän ajettavuuteen, ja nyt valitettavasti tämä sää ei nyt suosi tätä meidän dynaamista koajoa, koska täällä on todella liukasta. Tää on ihan jäinen tää tie, ja sitten tässä on pieni kerros lunta päällä, ja sitten siellä jossain kohti saattaa olla kuitenkin sitten ihan sula asfaltti sen lumen alla, ja se pito vaihtelee nyt niin paljon, että täällä ei mihinkään ihmeellisiä urheilusuorituksia uskalla lähteä, eikä päästy myöskään tonne Voikosken radalle ajamaan, koska siellä on ihan sama tilanne. Se on sellaista laikukkaista se jää siellä, niin ei se ole sitten oikein järkevä semmosessa testata mitään. Mutta perustan nyt minun dynaamisen ajon kokemukseni pääosin siihen, että mitä silloin auto- ja liikennetoimittajien koeajopäivässä, vuoden autoäänestyksen koeajopäivässä pääsin tätä vähän kokeilemaan hiekkakentällä, niin kyllä tämä aika hyvin totteli mun ajatuksia ja ymmärsi, että mitä mä haluan tehdä, kun mä halusin pyöräyttää tän sillain nopeasti siinä paikallaan ympäri. Et nyt valitettavasti keliolosuhteet ei nyt minun taidoilla ole riittävät, tai minun taidot ei ole keliolosuhteisiin riittävät, ja nyt en pääse haluamallani tavalla kokeilemaan tätä autoa. Mutta siis tehoa tässä on ihan järkyttävästi. 639 hevosvoimaa ja vääntöäkin löytyy yli 1000 newtonmetriä, niin kyllähän tää niinku sinkoo aika hyvin. 3,3 sekuntia 0-100. Nelipyöräohjaus löytyy, ja nyt sitten päästään tähän ohjaukseen. Ja kyllä on niinku, voi sanoa, että on aika miellyttävä tää ohjaus. No nyt tässä on pikkusen tätä liukkautta havaittavissa ja kivasti niinku yliohjaa, niin kuin voisi olettaakin, että Porsche on vähän sellainen yliohjaava auto eikä puske, niin sitä se kyllä tuntuu olevan. Ja siis tää ohjaustuntuma, niin tää on jotenkin niinku ihan mieletön. Siis tää on niinku sellainen napakka,
Mutta tää ei kuitenkaan iske käsille tuolta mitään kuoppia tai monttuja, mutta tuntee heti, jos pito katoo etupyöriltä, niin sen tää niinku kertoo välittömästi. No kyllä tässä nyt vähän päästään jo tunnelmaan näköjään, mutta tää on petollisen liukasta nyt tää keli, koska tää ei myöskään sitten pysähdy, koska siellä on jäätä alla. Ihan kun ekan kerran tähän hyppäsin kyytiin, niin tää ohjauspyörä, mä niin kuin melkein, en nyt voi sanoa järkytyin, mutta yllätyin, että onpas ohut ohjauspyörä, kun jotenkin tottunut siihen, että urheilullisimmissa autoissa, mitä urheilullisempi auto, niin sen paksummaksi tää kehä sitten laitetaan, mutta Porschessa tässä on pysytty tällaisessa hienostuneessa, sopivassa paksuudessa ja näin niin kuin pidemmän ajon jälkeen, niin tää on kyllä niin käteen sopiva sekä ohjauspyörä että ohjaus, että vaikea on niinku kuvitella, että miten tästä nyt tätä ohjausta vielä ja ajettavuutta parantaisi. Että kyllä tää niinku ihanasti lähtee yliohjaamaan, jos vähän painaa tuota kaasua reippaa. Mikäs meillä on täällä? Meillä on Sport Plussa näköjään päälläkin. Katsotaan mitä se Sportilla tekee. Joo, ja niinku ehkä vähän saatatte kuullakin, mutta tässä on nyt laitettu nämä keinotekoiset äänet tänne päälle. Electric Sport Sound. Siellä ei nyt ole mitään valikkoa, vaan siellä on vaan äänet päälle tai pois. Ihanasti kyllä menee. Joo, ja tää tuntuu vähän tuolla siis hitaisnopeuksissa toi alusta vähän sellaiselle pintakovalle, vaikka olisi tuo normaali asento toki päällä, mutta sitten kun saadaan vauhtia vähän enemmän, niin sitten tää alkaa toimimaan ja siinä mielessä nyt sitten taas, että tää olisi varmaan siellä autobaanoilla ja korkeimmissa nopeuksissa, joihin Suomessa nyt ei oikein päästä kunnolla missään laillisesti, niin siellä tää olisi varmaan niin kuin parhaimmillaan. Että taas voi kysyä, että meneekö nyt nämä hienot ajo-ominaisuudet vähän hukkaa sitten täällä Suomen kärry- ja kinttupoluilla. Kyllä se niinku menee mutkat kuin ajatus, että pikkusen kun laittaa kaasuun, niin se lähtee yliohjaamaan ja sitten se pitää sen luisukulman aika kivasti. Että valitettavasti nyt on sellainen keli, että ei päästy tonne radalle tätä kokeilemaan. No sitten jos katsotaan sähköauto-ominaisuuksia, niin tässä on semmonen 95 kilowattituntia akkua, eli reilusti enemmän kuin noissa MEB-alustoissa. Ja lataustehoakin sitten löytyy, koska tää on 800 voltin järjestelmä, niin melkein 300 kilowattia saattaa parhaimmillaan sitten tulla lataustehoksi. Ja koitetaan nyt tässä vähän ajella akkua tyhjäksi, sitten mennään vielä illalla sitten lataamaan tonne Ionitille ja katsotaan, että millaista tehoa sieltä saadaan. Nyt sitten tietysti se ehkä huono puoli tässä on se, että siinä latausnopeudessa että se vaatii nyt sitten aina tämän navin käytön. Eli pitää löytää sieltä se oikea kohde, latausasemakohde ja sitten asettaa se, vaikka olisi tuttukin reitti, niin täällä ei löydy tällaista pikavalintaa tai painiketta, millä sen esilämmityksen voisi kytkeä vaikka puoleksi tunniksi päälle. Ja sitten kulutuspuoli, katsotaan mitä se on nyt ollut. Nyt on ajettu 343 kilometriä ja keskikulutus 26. Ei nyt mitään kovin suurta, mutta ei mitään kovin pientäkään, että varmaan ihan tähän premium-luokan autoon ihan ok, mutta tietysti aika kaukana ollaan nyt vaikka jostain Tesla Model Yn kulutuslukemista. Ja yhden polkimen ajoa en ole löytänyt täältä, enkä myöskään mitään regeneroinnin säätöä. Taas nyt viittaan siihen, että en oikein ole päässyt sinuiksi tämän käyttöliittymän kanssa. Tää on kyllä jotenkin vähän ankea ja kankea asetukset. Katsotaan vielä tuolta verkkoyhteys. Ei kyllä ne tuossa autoasetuksessa varmaan pitäisi olla lisätoiminnot. Ei täällä ole kuin näitä varottimia. Mutta voisi vähän myöskin olettaa, että Porschehan niin kuin on ajajan auto ja silloin näitä avustimia ei sit niin kauheasti ole, että tää yhden polkimen ajon puuttuminen voi olla hyvinkin niin kuin ihan valittu
toiminnallisuus tai toimimattomuus. Sitten vielä latauspuolesta, niin tässä on nyt 2 latausluukkua tuolla takana kummallakin puolella ja tässä on nyt tällaiset automaattiset luukun aukaisut. Ja toisella puolella on siis tässä kuskin puolella on pikalataus CCS-liiti ja toisella puolella on sitten vaan Type 2. Niitä ei tietenkään voi käyttää yhtä aikaa, että sitten toinen aukeaa vasta kun toinen on mennyt kiinni, ettei mitään tuplalatauksia kukaan menisi edes yrittämäänkään. Mutta ihan voi olla kätevä toiminto jossain kohti, kun kaapeli ei ehkä niin hyvin riitä sitten kotilatauksessa, niin kotilatauksen voi sitten hoitaa kummalta puolelta tahansa. No niin, nyt on oltu tässä Olarin Prisman ABC-latauksessa ja oli kyllä tuskallinen lataus, ei nimittäin lähtenyt oikein nousemaan. Eli se ei lämmittänyt sitä etukäteen, vaikka mulla oli vaikka mitä asemiin siinä matkan varrella laitettu, että se lämmittäisi. Ihan tuolta Lahdesta lähtien koitin laittaa kohteeksi sen latausasemien navigaattori, mutta ei se noussut. Se oli siinä 10 ja 15 asteen välillä ja nyt sitten kun lataus lähti päälle, niin nyt näyttää tuollaista 34 astetta, että ei se kyllä lämmittänyt. En tiedä mikä tässä nyt oli vikana ja nyt alkoi herjaamaan tuollaista latausluukun vauriotakin sitten vasemmalla puolella. Sitten muuten kun kattelin oikein puolen latausluukkuun, niin jotenkin ei niinku oikein istu tuo luukku tuohon paikalle, että vähän niinku törröttää täältä ja sitten kun sopivasti kattelee tosta, niin siinä on vähän tällaisia kummallisia loimujakin tuossa kannessa. Vähän heikon näköinen suoritus tuossa kohtaa. Voitaisiin vähän katsoa hintapuolta ja Makanihan lähtee nyt sitten halvimmillaan 78 000 ja silloin kyseessä on takavetoinen malli. Ja äkkiähän siihen sitten tulee 10-20 000 näitä varusteita, kun esimerkiksi hudi maksaa yli 2000 €, niin ne ei ole mitään halpoja ne varusteet tähän Porscheen, että niistä sitten äkkiä kertyy sitä hintaa. Mutta kuitenkin kyseessä on niinku halvin Porsche tällä hetkellä, että eihän ole polttomoottori Porschet pääse näihin hintoihin lähellekään. Että jaa, no tosta voikin mainita nyt tässä kohti tosta ajosuunnan valitsemista, joka on siis tässä kojetaulussa kuljettajan näytön ja ton keskinäytön välissä. Ihan niin kuin Taycanissakin, mutta se on vähän jotenkin. Kun jo tottunut siihen, että tässä Viiksessä tai täällä on, niin kestää hetken taas tottua tuohon. Mutta sitten siihen hintaan. Nyt tää kyseinen koeajoauto, tää on turbomalli, eli ihan malliston huipulta ja sitten tähän vielä varusteet päälle, niin tän hinta on 124 000 ja hilut päälle. Eli aika kallista autosta puhutaan, mutta et samalla hintaan sä saat 2 ID4 nelivetona ja vielä vähän rahaakin päälle. Mutta tietysti ne, jotka Porsche valitsee, niin ei valitse välttämättä sen hinta-laatusuhteen, vaan siinä on muitakin arvoja mukana. Ja kannustan kyllä kaikkia teitä, joilla on vaan niinku sopivasti massia, niin käymään koeajamassa tämän Makanin. Kyllä tää kuitenkin on aika hyvä ajettava ja varmasti tunnistaa Porscheksi helposti. No ehkä siitä ei tunnista, että nyt äänet on vähän vaisut ollakseen Porsche, mutta jotain näitä sinne kuitenkin nyt on sitten vähän saatu tonne keinotekoisesti tehtyä. Semmonen asia pitää vielä lisätä, että tää ei ole mitenkään erityisen hiljainen auto ja nyt tietysti toi rengas- ja vannevalinta nyt sit vaikuttaa myös varmasti aika paljon siihen, mutta on siis hiljaisempiakin sähköautoja, mutta kaikkea ei voi saada, jos haluaa sporttisen ajettavuuden, niin sitten joutuu vähän melussa kärsimään. Jäin nyt miettimään sitä, että kun tässä on vähän pidempi akseliväli kuin ID4, että onko sitten senkin takia se nelipyöräohjaus sitten saatavana, että olisi yhtä ketterä kuitenkin. Mutta se kääntyy vaan, ei kovin paljon noi takapyörät, olisiko joku 5 astetta pelkästään. Mutta auttaa kuitenkin selvästi ja tosi paljon tekee ketterämmäksi tätä autoa.
Tää oli nyt tällainen koe jo tällä kertaa. Harmittavasti nyt ei päästy ihan kunnolla runttailemaan tällä turvallisessa ympäristössä ja ei tietenkään haluta riskeerata autoa tai isoa omavastuuta, niin sen takia nyt ehkä vähän jäi puuttumaan tästä koeajosta, että toivottavasti me tapaamme vielä Makanin kanssa uudestaan ja päästään sitten vähän syvällisemmin vielä siihen dynaamiseen ajoon painottumaan, kun se on kuitenkin tässä autossa varmasti se oleellinen juttu. Mutta käyhän kommentoimassa, mitä sä tykkäsit Makanista. Voisiko tässä olla sulle seuraava SUV-mallinen Premium Porsche? Käy tykkäämässä videosta ja käy tilaamassa kanava, jos et ole vieläkään tilannut. Ja voisit harkita myöskin Vö Plus-jäsenyyttä. Se maksaa vähän alle 5 € kuukaudessa ja sitten näet aina videot heti kun ne on valmiita. Pääset vähän aikaisemmin katsoa videoita ja välillä tulee sitten vähän ekstra materiaaliakin sinne Vö Plus-jäsenille. Mutta tää oli tällainen, kun jo palataan seuraavalla sähköautovideolla ja ei muuta kuin böi böi!